Siitä se voi taas huonolla tuplilla sähtää vaan päälle. Toinen on sitten tuo, että hiastat niihin ja me kiipetään niistä yli. Mitä? Se oli aika hieno. Hei, rekkakuski. Mitä vittua? Mulla lagitti sekunnin verran, niin mä putosin pois. Helvetti. Oota, mä pöllin tästä rekaa ja mä kiipen tän katolta. No oota. Mä lykäsin tästä kuskin vittu, että se... Sitten noin, niin kiipe tosta katolta. No mistä? Anna sille vialle vaan. Aa, joo, tuosta. Instant portal. Come on! Ja mun tuli poliisit perä. No niin, mahtaa. Keep rolling. Mit? Keep rolling, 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 rolling. Juuri. Tolppia ahead. Eikä. Mä ajan taas tosta niinku. Mitä vittua? Mitä? Tää on kaikki ihan sekasin nyt. Eikä ole. Näet omia. No, olisittepa nähneet. Se oli kyllä lähellä. What? What you do? Älä ota kyttiä perään. Ne on jo. Tota Lesterille. Joo joo. Kytäätkö? Sinä tulee kyttää autot ja perään se varmaan. Niin tulee. Se menee alle. Eikä se nyt tuu kisaa. Hui helvetti. Entä tuo sitten? Ei. Se tiukku. Eipä. Eipä ei. Tulahti vaan siitä. Siinä oli kuule decapitated gamers aika lähellä. Minun kultainen minikaniini. Minun... Vittu mitä helvettiä! Ei vittu, nyt oli taas pushed to the limit. Standing on the edge of the... Ei! Vittu! Mä sitä! Älä nyt lagittele siellä, mulla on näkyy, että sä tipuut sitten siis telepuutta. Kun mä käyn sille, kävelin toiselle reunalle, sitten mä säikän sitä niin paljon, että mä kävelin niinku sen vastaliikkeen voimasta tonne toiselle reunalle asti, ja tein sitä niinku tossa usea otteeseen. Siitä kai tee yli vaan. Tämä on vaarallista. Mitä hitto tää pomppii tää? Mitä helvettiä? Tapaa minua Toni. Mitä helvettiä tää pomppii ihan itseestä? Nyt jossakin hyppyrissä sitten vaan tällä. Kannatetaan. Tätä mietin itseestä tota liikettä. Loro. Push it to the limit. Se ei jysää sinne vielä. Mä oon siitä kuvaa näköjään, ei kannata ottaa, rupee jätkään niinku teleportaaleen pois tuosta. Really? Vittu YOLO! Mulla ainakin rupee sitä uhko valuumaan, kun mä koitin ottaa kuvaa. No mä. Hei, ota, jääpä vielä sinne teleportaisiin. Mä koitan ottaa tästä susta näin. Mitä vittua, tää mun käsi jäi pukaan? Joo, mulla on tommonen ollakko vai eikö olla? Mulla on niinku käsi taittu selän taakse ja sitten näkyy tota niinku tota niskan takkaa. Go go go! Mua ammutaan! No helvetin käy! Aaaaah! Perkele kaatuu koko ajan! Ei se on se... Voi vittu mä tähtäisin vaan sitä kyttään. Mulla tuli kyllä. Noni. Hyvä make. Mä tulen! Mikä make? Se on semmonen sanon. Miks et mä otan sitä? Se on semmonen sanon. Nyt on kyllä, nyt on paljon rekkoja. Nyt rekka tuli koko täytiä. Tuo oli niinku... Kysymme! Minun kärrysä! Jöis, ota se auto siltä.
Ja mikä näistä tuli täysin ja puski sen toisen kerran. Niin siinä sieltä poliisikin tulee. Sori, anteeksi herra konstaapeli, mutta saisinko... Kiitos. Ei! Vitu, vittu. Eikö mulle tule kyttä perään, helvetti? Mulla tuli, kun mä kiipesin niitten auton päälle, ne ei vissiin tykänny siitä. Tulee kärry paskana, kun se otan. No! Näin. En mä tiiä, siitä... Mikä kärry me otetaan? Tämä. Yeah. Minä en pysty ottaa sitä. Peruutapa vähäks aikaa pois. Tuolla menee juna. Äkkiä junaa. On kalliita granaatteja, mutta... Helvetti! Vois ottaa Lesterille tietä. Mitä sä teet? Ai! Jaa, minä tein itsemurhan ilmeisesti. Joo. Siltähän se vaikuttaa. Ja sitten trailer. Pitääkö meidän päästä hakee uutta traileria? Varmaan. Eikö siihen jäänyt yhtään jäljellä? No ei. On ei, siellä yksi ainakin. Se on vähän tota... Poikittain. Mä en tiedä. Mikä tälle liikenteelle tuli? En tiedä. Kaikki paskut ihteeseen ja... Hei, pysähy! I need your truck! Ei, ei mennyt näitä omiin. Tämä menee kyllä tiukolle. Tämä ei mene. Ei mene! Stop! Menne! Tää menee niinku tuossa... Se on niinku yhtiössä se teksturi, josta niinku menee läpi, niin... Ei mene ritillä teksturi. Mä saatan just tappaa rekkakuskin. Ja se rekka jatkaa ihan normaalisti menoa. Ghost driver. Et tappaako sitä? Et ainutkaan. Kyllä mä saan siihen osumaan, mutta ei se vissiin sitten kuollutkaan. Ei sä etko? Sain, koska sen tuli... Täällä on vähän näköjään enemmän vauhkettua. Niin... Pää nakkelemaan tuo peräkäs. Ettei vaan kävi Santtu poika. No! Vitun lagipiikki! Mitä Santtu tipahti? Lagipiikki, mulla niinku peli friisas millisekunniksi, niin se pudotti mut sieltä katolta. Mä jätän tohon huonsikalle. Ai! Siellä se vaan jää OTL. Niin teen. Ei se nyt täältä pääse hyppäämään. Mutta jos mä pääsen tuon talon katolle jostakin. Onks tikkaita missään? Kai sitten me tehdään vaan näin. Niin. Mä en. No joo, no se. Katso. Ei vittu, mä disconnectaan! Katso. What? Super.